Se on saunahattu sunnuntai. Ja tänään käydään läpi mun hintaryhmiä. Ja nämä on semmoisia nopeita spotteja, näitä tulee useampi. Mä saan lyhyen aikaan. Eli tämmöinen perus on se hintaryhmä ykkönen. Paljon ja Isokumun sauna. Eli ei mitään sen kummempaa reunaa, perus saunahattu. Ja sitten aina sen mukaan, mitä tulee enemmän niin kun saunahattua lisää, niin sitten se hintaryhmä siitä lähtee sitten kasvamaan. Ja hintaryhmät on ollut jo useamman vuoden samoilla hinnoilla. Joitain malleja olen joutunut sitten siirtämään niin kun seuraaviin hintaryhmiin. Tuossa kun oli jälleen myyjiä muutamia tuli, niin sen takia, kun huomasin, että nyt ei ole ihan silleen sopivasti keskenään nämä hinnat ja se aika, mitä siihen meni ja mallin haastavuus. Mutta hintaryhmä ykkösestä alkaa 54€ alvilla on tällä hetkellä. Jatkamme hinnoista. Moikka!